Friends. Tanssin huumaa. Nyt hei Stefanie, piristy. Ketään ei sattunut. Ja esityksiä tulee lisää. Olen myöhässä. Missasin koko shown. Miten meni? Voi kurapöksy, eikö se niin huonosti mennyt? Eihän. Miksi? Mitä kävi? Se alkoi viime viikon balettikokeista. Loistavaa taas kerran, Stefanie! Onneksi alkoon. Olet melkein kelvollinen. Jee, kiitti Tania. No, etkö osallistu koetanssiin? Miksi turhaan? Kiitos koetanssiin osallistuneille. Olisipa kaikille rooli. Ja nyt pääosan baletissa Madame Baguette tanssii. Stefanie, minä muistan! Mutta Tanian isä oli tuottaja, joten hän tekikin Taniasta tähden. Niin, ja minusta tuli puu numero 3. Wow! Minä olin Douglas 6 viime vuoden ystävyyspuukisoissa. Ja olit hyvä. Kuule, Stephanie, aina ei tarvitse olla tähti. Mitä? Mitä nyt? Ei totta. Ja siksi päätin, että jos olisin puu, olisin niin hyvä puu kuin osaisin. Tanya, sinun piti tulla. Tanya? Mutta entä itse esitys? Mitä kamalaa siellä tapahtui? Pormestari oli niin ylpeä tyttärestään, että kutsui tanssikriitikko Dickerson, alan tärkein arvostelija. Tiedän. Isi kutsui hänet katsomaan minua. Vautsi! Huomasiko hän sinut? No, näinkin voisi sanoa. Aluksi se ei mennyt huonosti. Ennen toista näytöstä. Teit sen tahallasi. Enkä tehnyt. Itse törmäsit. Hei! Dickersonin arvostelu julkaistiin. No, se siitä. Tanssiurani on nyt ohi. Palkataankohan Etelämantereelle kokkeja? Auts! Hän ei tosiaan tykännyt siitä. Ennen huikeaa toista näytöstä. Raikasta ja kekseliästä komediaa. Stephanie Puuna numero 3 varasti shown hassuttelullaan. Hän piti siitä niin, että tulee katsomaan sen uudestaan huomenna. Voi ei! Hän piti siitä. Mitä nyt? Meidän pitää tehdä sama uudestaan huomennakin.